Kevät terveiset täältä vaan. Mehän tosiaan siis tultiin nyt tänne uimarannalle. Mikä on tää parempi paikka syödä jäätelyä kesällä kuin uimaranta? Ja me ollaan täällä, no, ajoissa. Kolmas osa sanoo toden kolmannen osan aiheesta, joka on jäätelö. Niin kuin tuttuun tapaan, niin käsittelemme samaa aihetta uudelleen ja uudelleen, mutta eri vinkkeleistä. Toki minun vinkkeli on minun vinkkeli. Meillä on tuoretta näkemystä täällä. Meillä on erityisvieraita kaukaa pohjois-idästä. Me haluttais kuulla myös heidän näkemyksensä. Meillä on täällä tämmönen parivaljakko, jota kutsutaan nyt vaikka nimellä Siskon tytö. Sanokaa moi, Siskon tytö. Moi. Täällä on jätkiä kädessä. Joo. Mulla on kans. Oh. Nää oli vappuisimmat ehkä vaihtoehdot. Tämä on ilmapallohenkistä, eikö? Herukassa on semmonen kioski kuin Hermeli. Ja Hermelissä on semmonen spesialiteet. Jos ette ole ikinä käynyt esimerkiksi oululaiset, niin menkääpä Hermeliin kesällä. Sieltä saa semmoista karkkipehmistä, mihin se Hermelin ystävällinen myyjähenkilö murskaa semmoisen läjään turkinpippureita ynnä muita karamelleja, mitä itse valitte. Ja siitä tulee sitten semmoinen unohtamaton kombo. Me käytiin siellä, se oli Helille tuttu lapsuudesta. Ja minä katoin sitä ja aloin arpomaan ja otin sitten jonkun tylsän jäätelön. Vastunko! Miljalla on se sama, eli te olette, Milja on nyt sinun minimi, joka kertoo tämmösen siskon tyttö näkökulman tähän asiaan, ja Venla on mun taistelupari. Meillä on sitten tämmönen, mikä täs on? Over Top Gun, vai mitä? Top Gun Over. Miksi mulla on taas Nestle? Ei, not sponsored. Tää oli niinku tommonen pirkka, jotenkin tommonen en tiedä, jotenkin tommonen arkinen. Sitten tää oli jotenkin tommonen ihmeellisen näköinen sukkula. Jos sä ostat tommosen ihmeellisen näköisen, maailman keinotekoisimman näköisen, niin sä voit olla varma, että se on Amerikan markkinoille tähdätty Nestle-jäätelö, jota myön Top Gun nimellä. Joo, mutta tää oli tämmönen aika perus silti. Mä jotenkin ajattelin, että nää on vähän silleen, toikaan ei näytä olevan mitenkään silleen kauhean ihmeellinen. Ja että tässä on, myös niinku vaniljaa ja suklaakastike, että tämähän on aivan typerä tämä muovikupu taas tässä, mutta toisaalta ehkä kuitenkin niin kuin vähän niin kuin ostin sen siksi. Minä olen tämmöinen markkinointikikkojen orjasti kuitenkin. Me saatan silti arvostella tämän niin kuin silleen huonosti, että älkää nyt vielä tuomitko. Roskat roski, eikö vaan? Se on jotenkin käsittämätön ihmistyyppi semmonen, joka niinku käy mäkkärillä syömässä ja sitten nakkaa autoikkunasta ne johonkin tuonne tielle. Mä niinku toivoisin, että hän niinku ottaisi ne roskat ja veisi itsensä niiden mukana roski. Mä viiän tuosta roskiin, kun sinä et vieni. Tämä kallio valikoitu meille paikaksi. Täällä on hyvä fiilistellä virtauksia ja jäätelöä. Meillä on selkeästi vähän niinku tämä pakkaus tämmönen näyttävämpi ja myös ehkä vähän... Sitä voi juua sitä sulannutta jäätelöä sitä kupista sitten. Voi ei, käy huonosti. Tää äkkiä syö. Pistä se kuppi siihen lähelle, niin se ei tipu maahan. No niin, typerä pakkaus. Okei, pakkaus on typerä. Onko jäätelö hyvää? Jäätelö on hyvää. Ei oo hyvää. Ja yllättävän pehmeä. Me otettiin nää pakkasesta, ajettiin autolla hakemaan sinut 15 minuuttia tai maks parikymmentä minuuttia, niin tää on kyllä aivan klon, mutta tää on vähän semmoista aivan samaa jäätelöä. Huonompaa kuin se jäätelö, mitä saat semmosessa litran kartonkipakkauksessa. Niin, sehän on joskus jopa ihan hyvä. Ensimmäistä kertaa tässä sarjassa mulle harmittaa, että mun pitää syöttää jäätelö loppuun. Mä voin kyllä auttaa sua ja Milja on kans ihan... Varmaan. Mä söin jo kaikki. Auta sitten minua. Voi, tätä kärsimystä. Esim. Huoltoasemalta, jos kesäisin tulee nautittua jäätelöä, niin kuin meikäläisillä joskus semmoista 3-4 päivässä, niin No, se on aika kallista ja tyhmää. Mut kesällä on varaa olla tyhmä.
Varsinkin jos istut autossa koko päivä ja ainoat iloaiheet on pysähtyä ja syö jäätelöä. Kuinka hyvä jäätelö se on? No siis tää on hyvä jäätelö. Mutta ei niinku semmonen supersuosikki jäätelö. Vai? Mikä ois sun supersuosikki jäätelö? Kyllä tää vois olla yksi niistä. Jos sä meet ostaa jäätelöä, niin minkä jäätelön sä yleensä ostat mielellä? Minkälaisen? Ostatko sä tuutin vai semmosen puikkojäätelön? Tuutin. Okei, eli mehujäät ei myöskään oo sun lemppareita. Lasketaanko mehujäitä edes jäätelöksi, kun ne on jäädytettyä mehua? Minusta ei mehujäät oo jäätelöitä, mutta voi ne silti olla niinku jotenkin, voi ne olla osa esimerkiksi jäätelökesää. Joo, kyllähän joku hölmöt kuvittelee, että ne on jäätelöitä ja ostaa niitä. Entäs meillä on jäätelö? Mitä olet mieltä? No, tää on aika mateaa silleen niinku, mutta mun mielestä ei ole niin pahaa kuin te väitätte. Mun lemppari jäätelö. No, vaikea sanoa. Minkälaisen jäätelö sä yleensä ostat, jos sä ostat jäätelö? Ostatko sä tuutin vai puikkojäätelö, suklaajäätelö vai hedelmäjäätelö? Yleensä silleen, että minkä mä silloin haluan. Montako tähteä Milja antaisit tälle jäätelölle? 1-5. Yksi on surkea ja 5 on aivan upea. Saanko mä antaa 3,5 vai pitääkö olla mitään? Voit sä antaa 3,5. Mä mietin sitten, että miten se tehdään se grafiikka. 3,5. 3,5 tähteä, all right. Heli, sulla on noita muruja tuossa parrassa. Montako tähteä antaisit tälle? Annan 3. 3 tähtiä, all right. Kyllä nää ihan hyvin siis pärjäs. Karkkituutti, niin tässä oli parempi jäätelö. Ei se niin hyvä ollut kuin vaikka se sininen, mitä viimeksi syötiin, että 3 tähden jäätelö. 3 tähden jäätelö. Odotin vähän enemmän. Ihan kiva oli, tosi nopeasti syöty. Kuuluuko jäätelö vappuun esim? Kyllä se kuuluu. Ja sitten tämmönen ulkona syöminen vähän niinku piknikhenkeen, niin se on ihan kiva. Mulla on ollut ihan kiva vappu. Mulla ei oo silleen aivan hirveetä hinkoa, että pitäis olla jossakin konttaamassa tuolla puistoissa, että ihan kivaa me tehtiin churroja, eli vähän niinku semmosia munkkityyppisiä juttuja ja tytöt teki kastikkeet ja kyllä se oli niinku aivan mukava vappuaktiviteetti. Allekirjoitan. Mutta tämä jäätelö, niin ei hyvänä aika. Näytäpä vielä sitä kuppia. No siis, tästä niinku, mä ärsytti syödä tätä. Aivan järjet. Tuli tämmöstä muoviroskaa, joka on hankalaa kuljettaa ja siis myös paperiroskaa. Jotenkin se pakkaus oli niinku pakkaus oli semmonen vähän hankala, niinku huonoa designia oli pakkaus. Ja niinku mitään en jää tästä kaipaamaan. Toivoisin, että vaikka mieluummin en ois syönyt mitään jätski. Yksitä. Joku on tainnut syö ärrimurrin keksejä. Jäätelö on tossa vähän. Hei, sinä joka katsot tätä filmiä, niin terveisiä meiltä täältä uimarannalta. Jos tämä oli sinun mielestä aivan mukavaa niin kuin meistä, niin voit vaikka tilata tämän kanavan, niin näet seuraavankin filmin sitten, koska siitä tulee vähän vastaava. Moi. Moi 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 moi.